Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään on sunnuntai, pitkän lenkin päivä. Semmoinen 20 vähän reilu pitäisi juosta. Jalassa on uudet kengät. Tuossa äsken oli tommonen esittelyvideo. Vähän Asicsin kumulukset nastoilla. Tuota Tomi Kanno ja Tempo Running Storen kautta tosiaan saadut kengät. Testaan näitä ja annan vähän sitä kommenttia ja palautetta. Mutta tosiaan ihan uudet pakasta vedetyt ja nastat. Elämäni ensimmäistä kertaa lenkkareissa on nastat. Et ei ole aikaisemmin ollut kenkiä, noin muuten on nastakenkiä ollut. Haispukeja ja sarvoja, mutta ei peruslenkkareita vielä. Katsotaan miten nämä kulkee. Tässä välissä on tullut talvikin Suomeen. Niin kuin näkyy, niin on valkoinen. Sitä on tullut lisää vielä tässä tämän viikon aikana. Moneenkin kertaa, olisiko semmoinen 10-15 senttiä yhteensä. Mikä talvi tullut ja voihan se olla, että tämä lumi on sitten pysyvää. Ei enää sula pois. Hiihtolatuja ei enää vielä hirveästi tosiaan varmaan ole, mutta kun se Laajavuoren ensilumen latu. Mutta kohta niitäkin luonnonlumille päästään tekemään. Kello päälle. Venoksin vaan sitten. Ihan mukava treeniviikko. 97 kilsaa juoksua on tullut jo tähän asti tänä sunnuntaina. Tässä kun saa se parinkympin reilu, niin saa 120 kilsaa jopa. Mikä hyvä viikko. Tässä kun oli tuo itsenäisyyspäivä tiistaina ja maanantaina oma päivä töistä, niin tuli pikkasen enempi sitten kilsoja juostua. Jalat on ollut kohtuu kovilla. Testi juoksui viime lauantaina ja ei sitten ollut hierontaa sen jälkeen. Ja reenit on maistunut. Ja hyvät viikkokilsat tulee. Tosiaan vähän ollut jalat. Tällä liukkaudesta ja lumesta johtuen, niin takareenit yöminen rasittuneet. Kevyttä juoksua toki pystyy aina tekemään, mutta vähän semmoista, ei nyt kölyämistä, mutta semmoista, että kireet lihakset. Näillä mennään Suomen talvessa. Näillä jalat vähän tottuu lumella juoksuun sitten ajan kanssa. Tietenkin vauhdit tulee huomioida, eli vähän tiputtaa niitä sitten kevyissä ja reippaamissa vauhdissa. Eilen kun reipasti juoksin, niin 10 sekuntia otin reilusti lisää. Sellaista 4-15 juoksin. Sillä on 50 sykkeellä. Kova pora kuohulaisia. Jos tulee kutsu, niin mä lähden samaa matkaa. Moro! Kutsutaanko mua? Ei kutsuta. Elävä. Joo. En lähtenyt mukaan. Voisi sitä voinut mennäkin. Tyhmä pää. Olihan siinä keltatakkinen Tero Sillanpääkin. Hiikon miehiä kuohun lenkille. Ehkä ne ei kuulu, että kutsutaanko, mitä kysyin. Mutta nyt sitten vedetään yksin lenkki. Varmaan ihan hyvä vauhtia. Ois kyllä pitänyt itsellekin sopivaa. Mutta eipä siinä mitään. Aina yhtä hieno tää Äijänäsalmen silta.
kaksi siltä. Kanan vanhempia, tuossa edessä uudempi. Nykyään siinä autotietässä uudemmalla sillalla. Sitten tää kanava yhdistää Hyväsjärven ja tuo nyt sitten Päijännettä tuossa. Ja tuota Päijänteen rannalla sitä käytännössä asutaan. Tämä on kenkäkuvaus taas, mitenkä kurvissa jalat menee ja kenkä toimii. Kenkäkuvaus. Jee. 7. kilometri. Tää on tota Ruutin leipomon mäki. Tässä on Ruutin leipomo. Olisikin se entinen joku Fatserin leipomo ollut. Tää on testiukussa se aika raaka mäki, joka 2 kertaa nousee ja noustaa. Ja on 5 kilometrin kierroksia kympillä. Tää tota hidastaa tosiaan ainakin sen 10 sekuntia niin tällä 1 kilometrillä. Osaksi senkään takia testeissä. Testiuksessa ei ole hirveän kovia aikoja juostu, vaikka Mannisen ja Henri reittien taitaa ollakin 31 minuutin pintaa. Mutta tässä on tosiaan tämä Leipovan mäki, joka tämä testiuksen reittiä vähän hidastaa. Tässä kun on näistä tekstiileistä ja kengistä ollut puhetta, niin tässä puheenaksi tämä takki on urheilualakorven kautta ostettu. Muistaakseni 2008, silloin oli ehkä paras ratavuosi. Kalevan kisoissa olin tätä hopeella ja pääsin Suomi-Ruotsi maaotteluun. Ja tosiaan Juoksijalehtikin teki jutun ja takki päällä siinä Juoksijalehden jutussa. Ikinä en Juoksijalehden kanteen ole päässyt. Se on semmoinen joku huipennus. Voisi olla jollakin tasolla, mutta Adidaksen takki ja punainen, hupullinen. En ole hirveästi pitänyt. Tietenkin tämä huppu ei oikein ei miellyttänyt. Tämmöistä kohtuun lämmintä. Onko tämä windstopper ja tämä hangas hengittää, mutta ei älyttömän hyvin. Ehkä kovemmillakin pakkasilla toimii hyvin. Tässä nyt kun on vaan 2 pakkasasta tänne, aika lämmin olo tulee. Mutta tämmönen tarina tähän takkiin liittyy. Ollaan täällä tuolla Kelion voimalaitos, niin täällä uimarannalla. Muista mikä tämän uimarannan nimi oli, mutta kuitenkin täällä on muassa avantointipaikka. Tikan laituripaikat, Tikan uimaranta. Tässä nämä avantoimarit pukeutuu. Tämmöinen tarina tähänkin paikkaan liittyy. On kyllä hienot maisemat tuonne Lahdelle päin. Siinä on varoitus, se on sulaa aluetta lämpövoimalta, koska tulee sitä Lahdin vettä sen verran. Vähän on sulaa talvellakin. Tämmöistä drone-kuvaa. Tämä on myös lyhyt pätkä, joka on ylhäällä ja sitten kohta siirrytään tänne taakse. Vähän niin kuin drone tulisi perässä. Äänikin tulee, tuleeko tähän musiikkia vai antaako tämä puheen olla sitten siinä lopullisessa versiossa. Kengät pitää aika hyvin. Nastakengä. Tosi hyvin itse asiassa. Nyt on lumista muutenkin, eikä sitä pöperästä kovinkaan pahasti. Nyt semmonen ohijuoksu tähän näin.
tehdään pikkupätkä sitten juttelutelloma. Kymppi tuli vähän vajaa 50 minuuttia. 4:50 suunnille kilsavaurit. Päävoimalaitos tuolla. Muistaakseni valmistui 2000-luvun jotakin. Siinä poltetaanko siellä kivihiiltä vai mitä. Sähköä kuitenkin tuottaa. Sähköä tässä on muutenkin ollut tapetilla viime aikoina. Sähköpulaa ja sitten se sähkön hinta. Ainakin noin kaksi. Tietenkin Venäjä liittyy tähän asiaan. Mikä siinä on? Vähän käärmeeltä, mutta tuskin oli. Täällä on näköjään joku vähän rallia ajanut, luistottanut perää. Tuolla nimittäin tuolla niin näkyy, että vähän niin kuin ojan puolelle menty sudittamaan. Siinä on se lumi paljastunut ja näin poispäin. Mutta tämä on aika suosittu varmaankin nuorille miehille, miksei naisillekin tämmönen testipätkä. Vähän painaa kaasua ja katsoa miten se metsäautotiellä tai tiellä auto pysyy hallinnassa. Talven iloja. Muuten juo Euroopan mestaruusmaastot. Suomelta on siellä näkin nuorissa joukkueita ja aukoisissa aikuisissa näkin tää viestiporukka. Saas nähdä miten pärjää. Lähetys TV:stä on alkanut jo puolilta päivin. Pitäisi mennä nauhalle ja katsoa sitten jälkikäteen, mutta toivotaan, että ainakin viesti menisi hyvin ja nuorten viesten. Siinä on ainakin Emil Helanderia ja Mustafa Muusia ja ketäkään kaikkia, niin kaksi kakkosissa. Sippuniemestä on saavuttu tänne Ristonmaan suuntaan. Se on toi pelastuslaitos ja valmentaja Antero asuu tuolla takana Valkassa omakotitalossa. Muistan, kun tuo pelastuslaitos tuohon rakennettiin, että se on aikaisemmin pelkkää mettää. Puolet vieriin ja vanhoja muistellaan. Hehe. Tuossa oikealla uusi sairaala Nova tuli keskussairaalan tilalle. On ollut jo käytössä jonkun aikaa musta väriltä, niin kuin nykyaikaan kuuluu. Ilmeisen moderni kaikin puolin. Lähestyttäessä mieleen tuli tuo maakuntauudistus ja hyvinvointialueelle siirtyminen, mikä tarkoittaa käytännössä, että terveys-, sosiaali- ja pelastusala. Siitä tulee maakunnallista palvelua. Itsestäkin tulee kaupungin työntekijän sijaan maakunnan työntekijä. Tavoitteena on tosiaan nämä palveluiden saatavuus ympäri maakuntaa. Kehittyy kehitys ja tämmöinen uudistus tulee tammikuussa voimaan. 20 reilu juostu, 21 kilsaa ja ihan vähän matkaa. Seppälän risteyksessä 4.52 keskivauhtia, 138 keskisyke. Kohtuu raskasta kuitenkin. Hyvin on kenkä pitänyt. Katsotaan mitä akillekset tuumaa sitten. Pääsee kotiin vähän jäähtyä. Varmaan pohkeet on tukkoset, niin ottaa akilleksiin. Se muuten lenkki rupeaa olla kohta taputeltuna. No niin, lenkki alkaa olla ihan kohta taputeltu. Joulukuun toinen viikko menossa. Vuoden synkintä aikaa siinä mielessä, että päivän pituus on todella lyhyt. 9 jälkeen aurinko nousee ja menisi kohta jo 3 jälkeen, että aurinko laskisi. Pistetään tuohon
kuva tämän hetken tilanteesta. Mutta pitkä leikki 24 tehty. Tuossa näin se liukastua näin astoillakin. 122 kilsaa ehkä tulee juoksua tälle viikolle. Eli aika hyvä kilsamäärät. Otan pientä takin kahina ottaa mikrofoniin. Tämmönen lenkki tällä kertaa kotia nestettä nauttii lepäämään ja myöhemmin videon tekoon. Jos tykkäsit videosta, niin laita peukkua muuten, niin hyvää joulukuun jatkoa. Moro! Tien postilaatikolla. Kello 6. Noin. 24.08 tunti 57 meni aikaa.